aja. Oikein hyvä risteys. Jatku oikein 6. Ja huomio vasen 6. Jarru 20, vasen 2 risteys. Jatkuu vasen 6. Ja nyppy täys 100. Oikein 4 yli, älä sido. Ja vasen 3 ahdas, pidä. Ja oikein 3 älä. 70. Lyhyt oikein 4, älä jatkuu. Nyppy lyhyt oikein 4, sido. 30. Oikein 3 sisältä ahdas. 70. Vasen 4 ahdas sisältä. Ja oikein 6. Ja tosi pitkä vasen 4. Kirraa ahdas lopussa. Ja oikee 5 huomio 30. Nyt oikee 2 risteys ahdas älä. Vittu kun jää pohjasta kiinni, no. Joka paikka. Pikku nyppy, pitkä vasen 4, pidä. Ja nyppy lyhyt oikee 5, 30 oikee 2 risteys. 40. Nyt oikee 4 alas. 200. Nyppy jatkuu vasen 4, pidä näissä vasureissa tarkkana. Vasen 4, pidä 20 oikein, 2 ahdas. 30, joo. Vasen 2, älä. Vasen 2, älä on tää. Mennään läpi vaan, kun tää on tässä kunnossa. 70, nyppy ja oikein 2. Ja vasen 5 ylös. Jatkuu nyppy täys 50. Vasen 4, 30. Oikee 5.30 ja huomio, nyppy oikee 1 risteys. Muista, että nyt se on röykyssä, niin siellä ei ole ketään kotona, ettei se hajota pahemmin mitään, ota varovasti. Vasen 3 jatkuu, vasen 6.70 ja huomio, nyppy oikee 3 alas, sido ja pidä. Ja vasen 3 ahdas alas, 70, pitkä oikee 3, kirraa yli, pidä. Ja pitkä vasen 3. Ja oikee 4 ylös. Kirraa lopussa yli. 20. Nyppy 20, vasen 1 risteys. 200. Onhan se vähän levota. No jää pohjasta niin, niin joka paikka. Oikee 6, 300. Lyhyt vasen 5, 120, pitkä vasen 3, ylös, pidän lopussa, jatkuu nyppy 20, lyhyt oikee 3, jatkuu nyppy täys 100, lyhyt oikee 4, maltilla vaan nyt, ja vasen 6, nyt elää hölmölle tässä, 300, vasen 4, kirraa ylös. Ja lyhyt oikee 5. Ja vasen 6 yli. Jatkuu nyppy täys 200. Ja huomio oikee 4. Älä. Ja lyhyt vasen 5. Ahdas. Pidä. Ja oikee 4. Kirraa älä. 70 alas. Vasen 6 ylös. Jatkuu huomiolla nyppyjarru 20. Vasen 4 yli, pidä 20, lyhyt oikee 3 älä. Jatkuu nyppy täys 150. Ja huomio oikee 3, pidä heti nyppy vasen 3. Tarkasti, hyvä. 30, vasen 2 risteys. Pitkä vasen 4, 150. Oikee 5, 150. Nyppy vasen laita jatkuu, pitkä oikee 6. Jatkuu nyppy täys 70. Lyhyt oikee 6, 120. Oikee 5. Ja nyppy vasen 6, 100. Huomio vasen 5, kirraa 3 risteys.
30, lyhyt oikee 5, 100. Oikee 6, 30, vasen 4, pidä. Ja lyhyt oikee 5, ja vasen 3, ahdas. Ja oikee 6, 70. Oikee 3, yli. 50. Vasen 4, 70. Nyppy täys jatkuu, lyhyt vasen 6 ja tuplahuomeella jarru oikee 6, pidä keskellä, nyppy alas 20, oikee 2, risteys. 30. Oikee 5, pidä ja huomio, nyppy vasen 5, 20, oikee 2. 70 ja nyt malttia, vasen 2, 70. Oikee 3, 30. Vasen 4, pidä heti, oikee 4, 70. Nyppy oikee 3, pidä ja vasen 2, pidä. Ja oikee 4, heti nyppy vasen laita täys. Jatkuu lyhyt, oikee 4 ja vasen 5, 70. Ja huomio, nyppy oikee 3, kirraa alas. Ja vasen 4. Ja lyhyt oikee 5 ja nyppy vasen 3, sido ja pidä vasuri. Ja lyhyt oikee 4, 150. Huomio, nyppy vasen laita, heti oikee 2 yli. Ja vasen 3, kirraa 2. Ja huomio, lyhyt oikee 2, älä ja vasen 2. 100 ylös. Lyhyt oikee 3 yli, älä, 150 alas, nyppy ja vasen 2 pidä, vasen 2 pidä, heti oikee 2, 100, huomio, lyhyt oikee 3 yli, sido, ahdas, 30 oikee 2, älä, ja pitkä vasen 3, 50, nyppy vasen laita täys jatkuu. Nyppy oikee 6, ahdas 100. Vasen 4, ahdas 100. Nyppy lyhyt vasen 6, 50. Nyppy 50, oikee 3. 70. Oikee 6, 100. Vasen 3, pidä. Ja pitkä oikee 4, älä. Ja pirun pitkä vasen 3, kirraa. 20 ja huomio, nyppy oikee 2, pidä. Ja pitkä vasen 2. 20. Oikee 3. Heti nyppy pitkä oikee 3. Aukee ylös. Ja nyppy 10, vasen 3, pidä. Heti lyhyt oikee 4, 30, vasen 2. Ja oikee 4, pidä ja vasen 3, 30. Ja huomio, oikee 4, älä ja vasen 2, risteys, älä, kivi sisällä. 100 alas. Vasen 6, 100. Lyhyt oikee 3, pidä. Ja lyhyt vasen 3, yli. 150 maali. Hyvä. Aika paskana. Aika paskana ja sit kun toi ei vittu vielä toi. 8.59.2. 8.59.2. Mä ajattelin vähän... Vähän kovempaa kuin aamulla, vaikka se oli hajalla. Niin kun ei tota... Jää pohjastakin joka paikkaan, kun noin jotenkin niin alhaalla toi.